Hyvää iltaa! Tämä on Nääspeksin tuotteen ylimääräinen uutislähetys. Hyvää iltaa! Nääspeksin tekijähaku on nyt päättynyt ja tämän vuoden tuottajat onnittelevat teitä jokaista hyvästä valinnasta. Eri osa-alueiden pomot liittävät teidät pian oman osa-alueenne Telegram-ryhmiin ja näin hauskampi voi alkaa. Muu oleellinen tieto löytyy tämän viestin sisällöstä, joten luothan sen tarkoin loppuun saakka. Tuottajat haluavat myös muistuttaa, että tänä vuonna tehdään paras raina ikinä. Ja näin ollen haluamme keskittyä tänä syksynä tämän vuoden rainaan ja produktioon. Rainakauden käydessä kuumana tulette törmäämään erinäisiin uusiin sanoihin, tapoihin ja toimintoihin, jotka kertoja toivon mukaan muistaa selittää auki. Rainan eli Nääspeksin produktion lisäksi mainittakoon Omstart, joka on Speksissä käytetty taikasana, joka saa lavalla äsken tapahtuneen asian tapahtuman uudelleen. Yksi vielä tuntemattomampi termi ja oikeastaan paikka on Nääspeksin bäkkäri, eli Tampereen yliopiston Hervannan kampukselta Sähkötalon kellarista löytyvä kerhohuone. Live-reporterimme Emma Brown. Mitkä ovat bäkkärin tunnelmat? Kuuluuko sinne? Kuuluuko? Kiitos. Tunnelma täällä bäkkärillä on sangen kostea, mutta onneksi siihen auttaa tuolta jääkaapista löytyvät raikkaat virvokkeet. Maksu toimii käteisellä. Mahtavaa, Emma! Mitä bäkkärillä oikein normaaliolosuhteissa tapahtuu? Kiitos. Erinäiset osa-alueet voivat pitää miittäjään täällä, ja kun tila on vapaana, se kutsuu trooppisine lämpöasteineen ihmisiä vapaasti hengailemaan. Ja jos tanssi alkaa vipattaa, niin täältä löytyy myös diskovalot. Aivan. Entäs mitä siitä seinältä oikein löytyy? Kiitos. Tässä takanani näette Nääspeksin jokaisen produktion julisteen. Ja tämänkin vuoden eeppinen Raina-juliste tulee mahtumaan tänne jonnekin. Mutta minäpä lähden nyt siivoamaan. Ja takaisin studioon. Kiitos live-reporterimme Emma. Seuraavaksi käymme läpi tärkeitä päivämääriä ja niille odotettua säätä. Ole hyvä, Erik. Kiitos. Ja hyvin pian häämöttää jo ensimmäinen yhteinen tapahtuma, KVTO, eli keitä olette bileet. Näissä bileissä on odotettavassa live-musiikkia, uskomattoman hyvää fiilistä. Tapahtuma järjestetään Hervannan kampuksen Bommarissa. Kiva kuulla. Näkyykö kartalla muita merkittäviä päiviä? Kyllä vain. Lokakuussa koko Karankka puristelee kohti Aitaan Honkalaa yhteiseen Möksän viikonloppuumme. Odotettaessa on hieman matalapainetta, ehkäpä jopa lunta. Tällöin Raina estetään kokonaisuudessaan ensimmäistä kertaa tekijöilleen. Jännittävää. No on kyllä. Tuon jälkeen kerkeää kyllä hyvin valmistautua marraskuun alussa pidettävään kenraaliviikonloppuun. Kyllä vain. Esityskausi alkaa sitten 13.11, jolloin rundibussi lähtee Etelän Big Cityin Helsinkiin. Kotona Tampereella esiinnytään peräti 5 kertaa ja esityskausi päätetään rannikolle Turun Logomoon. Odotettavissa näiltä päiviltä on ikimuistoisia hetkiä ja rutkasti vitsejä rotvalleista ja mustasta makkarasta. Kiitos Erik. Kuulostaapa kerrassaan reissulta tämä Raina-kausi. Kieltämättä. Ja yhteistuuminhan tämä kausi päätetään, nimittäin Raina kaadetaan loppupileissä. 1.12., jossa yhdessä sitten onnen kyynelissä toisiamme selkään taputellaan. Ai että, ei speksihenkeä parempaa. No ei kyllä millään. Ilmoittautukset sekä tarkemmat informaatiot mainitsemistamme tapahtumista saapuvat aina erikseen, joten tämän videon varaan ei tarvitse jäädä. Se onkin kaikella tapaa hyvin. Minä olen Suvi, yksi tuottajistanne. Kiitos, että katsoit tämän viestin ja lämpimästi tervetuloa. Ja minä olen Jenni. Kiitos. Mahtavaa, että olette täällä. Nähdään pian.